Älytyöpakkauksia etenkin seurattavuutta. Se voi olla yksittäispakkauksen seurantaa, siinä että tiedetään missä se menee. Se voi olla lämpötilan seurantaa, että mikä se pakkauksen lämpötila on, kun se on kuljetusketjussa. Tai se voi olla niin kuin tämä meidän ehkä pisimmälle mennyt ratkaisu, jossa yksittäistä pillerinottoa seurataan, tiedetään mikä pilleri on otettu mistäkin, eli silloin sitä tuotetta sen pakkauksen sisällä seurataan. Ja älykäs lääkepakkaus, joka seuraa, milloin yksittäinen pilleri on otettu ajallisesti ja sen, että mikä pilleri on otettu mistäkin. Eli tarkalleen tiedetään yhden pillerin tarkkuudella, miten potilas esimerkiksi ottaa sitä pilleriä. Ja GSM-moduuli liitetään kartonkiin, johon me ollaan painettu niin sanotusti älyä. Sitten esimerkiksi kun potilas ottaa pillerin pakkauksesta, niin katkaistaan jälki, jolloin moduuli tietää tarkkaan, että mikä pilleri ja millä otettu. Hidasteita on, että sanoisin etenkin hintataso, mutta se, että mille tasolle se kustannusrakenne menee, niin se ei voi paljon kasvattaa sitä pakkauksen hintaa, joka tällä hetkellä on jo melko alhainen.